Otan selittelemään. Eli tämä oli se vaihe, mihin me viimeis päästiin, eli johdatellaan teitä, miten liikettä ennustetaan ja hallitaan laskennallisesti, kuvataan sitä. Ja tuommoinen tasaisesti kiihtyvä liike oli se viimeinen, mihin me päästiin. Tämä on siis vanha tarina. Ja minä hyvin mieluusti lähestyn näitä liikkeitä tällainen kuvaajan kautta. Tarkoittaa sitä, että mulla olisi koordinaatistoon piirretty, jossa aika menee vaaka-akselina ja sitten pystyakselina on nopeus. Ja se liike olisi kuvattu tällä tavalla. Tuo punainen viiva siis kertoo siitä, minkälaista liike on. Ja tuossahan on 3 erilaista liikevaihetta. Tässä vaiheessa täällä alussa tämä liike on tasaisesti kiihtyvää. Tässä välillä se nopeus on vakio koko ajan, eli silloin sanotaan, että se liike on tasaista. Ja sitten tämä on tasaisesti hidastuva vaihe. Se tarkoittaa, että siinä on negatiivinen kiihtyvyys. Ja nyt, muistatteko, miten tästä näkee kuljetun matkan? Voisitte sinne chattiin vastata, jos muistatte. Miten tässä kuvassa näkyy kuljettu matka? Oliko haasteellinen? Yes. Eli tässä täytyy ajatella 3 eri pinta-alaa. Mennään vähän eteenpäin. Totteleeko tämä? Eli tämä pinta-ala A1, joka on toinen kolmiomuotoinen, niin siitä voisi ennustaa siis, kuinka pitkästi on kuljettu siinä vaiheessa. Sitten tämä A2 on helpompaa, koska siinä on koko ajan sama nopeus, niin käytännössä sitä nopeutta vaan kerrotaan ajalla, että saadaan matka. Eli se on tämmöinen laatikon pinta-ala. Ja sitten tämä viimeinen matka on taas kolmio. Ja nyt kolmion pinta-alan laskemiseen, niin sinnehän seuraa, että niihin tulee tuommoinen puolikas. Eli että se ala lasketaan sille, että kanta kertaa korkeus jaettuna 2. Sitä tämä niin kuin laskumalli tarkoitti. Eli tästä näyttäisi tulevan noin 55 metriä. Tämä oli siis se viime kertaisen loppuvaiheita. Sitten otin esille jo oikeastaan ilmiö, jota me tänäänkin käsitellään. Eli minkälaista on putoamisliike. Se on silloin hyvä malli, että se on se, jossa helpoiten toimii tämä ajatus siitä, että kiihtyvyys olisi koko ajan jotenkin vakio. Siis tämmöinen putoamiskiihtyvyys, joka johtuu painovoimasta, se on samankokoinen. Se tarkoittaisi, että siinä on samankokoinen tuommoinen voima G. Ja nyt tänään kiinnitetään huomiota tämmöisiin kuvioihin, mitä tässä on näköisellä. Tämmöistä nimitetään vapaakappalekuvaksi. Eli että kun tässä on putoava laatikko, jonka massa on M, niin näillä nuolilla ja niiden suunnilla kuvataan, että minkälaisia voimia siihen kohdistuu. Ja tässä vieressä vielä kuvataan, minkälaista se liike on. Eli tämä kuvaa sitä, että sillä on nopeus alaspäin ja että siihen kohdistuu joku voima F1 ylöspäin ja toinen voima G alaspäin. Ja tämä G on nyt se painovoima ja tuo kannatteleva voima tulee ilmasta. Se on sen ilman vastus. Voisi ajatella, että siinä on nostettakin, mutta ei mennä siihen. Ja nyt nuo nuolen pituudet pyrkisivät nyt viestiä siitä, että tässä on enemmän voimaa alaspäin kuin ylöspäin. Eli siis se kiihyttää alas. Lopputulevanakin. Ja nyt jos tuo ilmanvastus on pieni, niin kuin siinä esimerkissä saatiin sen jälkeen käsitellä, niin itse asiassa tuolla F:llä ei kohtuullisen pienillä nopeuksilla ole vielä mitään vaikutusta, eli se ainoa voima on alaspäin, joten tähän kohdistuu semmoinen vakio putoamiskiihtyvyys, ja me voidaan käyttää siinä laskuarvoina 9,81, joka on yhdenlainen keskiarvo tuolta eri maapallon alueelta. Koska riippuen siitä, kuinka pohjoisessa me ollaan tai kuinka lähellä päivän tasajaa, niin toi G muuttuu pikkusen. Samaten kuinka korkealla vuoristossa ollaan verrattuna merenpintaan, niin se muuttuu pikkusen. Mutta teidän kannalta, teidän halutaan käyttävän tuollaista vakioarvoa, joka löytyy taulukkokirjasta. 9,81 metri jaettuna sekunti toisella. Ja nyt tämä putoaminen on semmoinen, joka helpoiten saadaan tasaiseksi. Mutta tässä näkyy siis näissä kuvioissa jo se tämän tunnin korostettava asia, että tämmöiset voimat, jotka on siis peräisin jostain vuorovaikutuksista,
niin niiden hyvä kuvaus on tuommoinen nuoli. Matikan kielellä semmoista nimitetään vektoriksi, ja se viestii siitä pituudellaan se nuoli, että kuinka iso se on, ja sitten kun se on nuoli, niin se viestii siitä, että minne päin siinä tapahtuu jotakin. Siis siinä on sekä suunta että suuruus. Semmoisia ovat ilmiöt, joita nimitetään vektoreiksi. Mulla oli tarjolla tämmöinen laskuesimerkki teille, että jos pudotetaan näsineulasta sillä tavalla, että heitetään sitä jo vielä alaspäin, eli annetaan sille lisää vauhtiakin, että kuinka lujaa se sitten kulkee 4,5 sekunnin päästä. Ja tämä on nyt semmoinen, jossa se kiihtyvyys on koko ajan sama, eli joka sekunti tulisi tuon verran nopeutta lisää, ja päädyttiin sitten siihen, että se nopeus olisi noin 46 metriä sekunnissa. Ja sitten mä menin heittämään teille eilen, mä olin Maritan kanssa siitä jo keskustelua, tai viikko sitten, että ihan mielellään, jos haluatte laskennallisesti suhtautua tässä välissä, niin pohdinta siitä, että kuinka kauan kestäisi, että tuo kuula olisi maassa. Koska mä tiesin, että aika lähellä on tuo 4,5 sekuntia, ettei se putoaminen ole jo loppumassa. Nyt tämä ei tule kuulumaan koevaatimuksiin, en mä sitä sen takia ottanut. Halusin vain kertoa, että kun jatkatte fysiikkaa, niin te sitten päädytte ongelmiin, joita pitäisi laskea myös sellaisia. Ja nyt sille lisätehtävälle oikeastaan parasta ennen päivää se oli tässä kohtaa. Eli vaikka tämä ei suoraan vielä tästä näkyisi, että mikä se vastaus on, niin mä haluan teille kertoa, miten se loogisesti ratkaistaisiin. Eli että jos mä kuvaisin taas siirrän tätä nuolta, että jos se liike lähtee silleen, että nopeus on alussa 2, ja sitten se kasvaa, ja mä tiedän sen kasvunopeudenkin silleen, että joka sekunti tulisi 9,81 lisää, niin kuvana se tarkoittaisi, että tästä lähtisi tämmöinen viiva ylöspäin, niin kauan kun sitä kiihtymistä tapahtuisi, niin nopeus kasvaisi. Ja siellä päässä, missä olisi se aika, että saavutaan maahan, mä merkkasin sitä teellä, niin se nopeus olisi siellä tuo 2 plus sitten tämä aikamäärä kertaa 981. Ja jos ajattelisi tämän kolmion alaa tässä, mä merkkaan sitä matka 2, niin se olisi nyt sitten kanta kertaa korkeus. Sinne tulisi siis lauseke, jossa olisi tuo t toiseen sitten. Käytännössä 4,90 t toiseen. Ja sitten tässä alussa tämä matkakin tulisi kuljettua ja se olisi suoraan 2 kertaa se t. Eli tämmöistä nimitetään toisen asteen yhtälöksi, että millä t:n arvolla tämä antaisi 120. Ja tosiaan nyt mennään matikkaa, jota en aio teille tämmöistä matikkaa tällä kurssilla vaatia. Mutta eteenpäin mentäessä, jos jatkatte fysiikkaa, niin ihan usein sinne tulee toisen asteen yhtälöitäkin. Eli toisen asteen yhtälöstä nyt sitten olisi tarkoitus tästä ratkaista. Ja mä ainakin sain siitä 4,75 sekuntia, eli se oli jo hyvin lähellä maata se mun esimerkki. Mutta mä halusin tämän tällainen pikkusen lisätietona teille kertoa, en sen takia, että kysyn sitä kokeessa, vaan sen takia, että tästä se sitten jatkuisi tämä mallin käyttö eteenpäin. Mutta nyt sitten siirtyisin varsinaisesti päivän teemaan. Ja päivän teemahan on voima. Eli tuo painovoimakin on yksi tämmöinen vuorovaikutus, ehkä helpoiten käsiteltävä. Mutta voima on siis ilmentymä siitä, että tapahtuu tällaista, mitä nimitetään vuorovaikutuksista. Ihmisillähän on erilaisia merkityksiä sanalle vuorovaikutus. Ihmisten välillä vuorovaikutus, se tarkoittaa eri asiaa monesti kuin mitä fysiikassa. Fysiikassa se vuorovaikutus ilmenee siis voimana. Ja käytännössä ei me oikeastaan saavuteta mitenkään tässä meidän tavoitettavissa olevassa ympäristössä tilannetta, että vuorovaikutuksia ei olisi. Siis kukaan meistä ei ole semmoinen kappale, ettei meihin mikään vuorovaikutus kohdistuisi nyt. Ja en ole kuitenkaan nyt tätä esimerkkihenkilön Jannen kokemia vuorovaikutuksia tavoittelemassa, vaan tämmöisen kappaleen, jota on helpompi kuvata laatikolla. Niin se kohdistetaan se tarkastelu tähän laatikkoon, että minkälaisia vuorovaikutuksia kokee tuo kappale, siis minkälaisia voimia siihen kohdistuu,
Ja kun me onnistutaan ne voimat piirtämään näköiselle, niin semmoista kuvaa nimitetään vapaa-kappale kuvaksi, ja teillä on yksi semmoinen harjoituskin sitten palautettu. Eli kun tämä henkilö Janne työntää laatikkoa, se tarkoittaa, että Jannen ja laatikon välillä on vuorovaikutus. Toisaalta tuo laatikko on aivan väkisin vuorovaikutuksessa muun maapallon kanssa ja myös tuon ilman kanssa. Kaikki nämä vaikuttaa siihen. Ja sitten vielä ihan erikseen, paitsi että tämä koko maapallo, niin sen lisäksi on vielä aivan oma vuorovaikutuksensa sillä, miten nuo pinnat kohtaa toisensa. Siis laatikon pinta ja maan pinta, tai lattia, tai mikä se nyt sitten on. Eli tämmöisiin asioihin pitäisi nyt, tämä on se tämän päivän kappale idis, tämä voimakappale idis, että osaatte kiinnittää huomiota. Ja kun mennään eteenpäin, niin tämä on nyt se perusajatus vuorovaikutuksista fysiikassa. Että aina vuorovaikutuksesta seuraa voima. Eikä asiassa voima ja sen vastavoima, mutta palataan siihenkin lisää. Mutta siis vuorovaikutus näkyy voimana. Ja nyt se tarvii siis käsitteen, että minne päin se vaikutus on ja kuinka paljon. Eli nämä voimat on just niitä nuolia sitten kuvauksena, eli matikan kielellä vektoreita. Niillä on nämä molemmat ominaisuudet, jotenka Janne kohdistaa siis tuohon laatikkoon työntövoiman F, joka voitaisiin piirtää tuolla tavalla. Siihen kohti, mihin Janne koskee laatikossa, siihen kohti kohdistuu se voima, eli se kärki on nyt sitten siinä. Ja huomatkaa, kyse on siis siitä, mitä Janne tekee laatikolle. Tässä siis katsotaan laatikon näkökulmasta tapahtumaa. Koska Janne aiheuttaa siis tuon voima F, maapallo, se puolestaan aiheuttaa painovoiman, joka on siis, sitä nimitetään tuon kappaleen painoksi, ja se on kohti suoraan alaspäin. Siis kohti maapallon keskipistettä käytännössä. Sitten ilma. Se aiheuttaa, jos tuo laatikko liikkuu, se aiheuttaa siihen omanlaisensa vastustavan voiman, sitä nimitetään ilmanvastukseksi. Ja tuo on rakenteeltaan sellainen, että jos laatikko liikkuu hitaasti, niin se on todella pieni, mutta nopeuden kasvaessa tuo kasvaa voimakkaasti. Eli että sitten kun on tosi suuria nopeuksia, niin laatikkoon kohdistuu suuria ilmanvastuksia. Sitten se olisi niin kuin merkittävä. Meidän normaalitilanteiden kannalta tuo ilmanvastus on niin pieni näihin muihin nähen, että me voidaan jättää se yleensä pois. Mutta kyllä semmoinen on. Ja sitten toi maanpinta. Se, mitä se maanpinta itse asiassa sille tekee, niin se tekee tämmöisen tukivoiman, joka siis estää siitä, ettei se uppoa. Nyt, jos meillä olisi normaali talvi, niin te tietäisitte, että lumella olisi erilainen tämmöinen kantovoima kuin mitä tällä muulla maanpinnalla. Sinne uppoaa helpommasti. Sen lumisen pinnan kohdistama tukivoima on siis rakenteellisesti pienempi. Mutta jossakin vaiheessa pitää tuon laatikon päästä siihen tilanteeseen, että se pinta tukee sitä justiinsa yhtä paljon kuin mitä maapallo vetää, eli että se kappale painaa. Eli nämä kaksi nuolta, nuoli tuonne ylöspäin, eli tämä miten pinta tukee, ja sitten miten laatikko kohdistuu paino alaspäin, nämä kaksi nuolta pitää olla yhtä isoja. Siis tarkoittaa yhtä pitkiä. Koska se uppoaa niin kauan, kunnes tuo tukivoima riittää. Voidaan erikseen pohtia esimerkiksi vedessä, että miten se menisi. Se uppoaa niin syvälle, että se tukivoima riittää. Ja laatikkohan ei ole sinne suuntaan menossa, mutta paitsi että tuo pinta tukee, niin se myös pyrkii takertumaan siihen laatikkoon. Ja tämän takertumisen määrästä nimitetään kitkaksi. Niin se on lähtö, siinä vaiheessa kun laatikkoa yritetään saada liikkeelle, niin se on itse asiassa isompi se takertuminen, eli silloin on suurin kitka. Ja sitten kun se pääsee irtoamaan, niin kyllä se edelleenkin pyrkii vastustamaan tuota liikkumista, eli ne pinnat takertuu. Ja tähän voidaan sitten vaikuttaa monella lailla, pyrkiä vähentämään tätä kitkaa. Mutta se on siis yksi vuorovaikutus ja se on peräisin tuosta pintojen kohtaamisesta. Samalla lailla kuin tuo kannattelu ylöspäinkin on. Ja nyt tämä kitkavoima on sitten aina vastakkain sinne päin, mihin tuo laatikko liikkuu. Siis jos ei laatikko liiku, ei ole kitkaa. Mutta sitten kun se lähtee liikkeelle, niin sitä kitkaa on silleen, että se panee aina hanttiin.
Se on siis hyvin konservatiivinen voima. Se panee aina hanttiin muutoksen. Ja nyt jos pohditaan sitä, että minkälaisia nämä vuorovaikutukset oli niin kuin lajeiltaan, niin niitä on siis semmoisia joko etävuorovaikutuksia tai tämmöisiä kosketusvuorovaikutuksia. Miksihän tämä ryttyilee minuun? Johtuukohan se teidän valinnoista? Onko mä sallinut teille liikaa oikeuksia? Eli tuossa esimerkissä niitä semmoisia kosketukseen pohdistuvia vuorovaikutuksia oli Janne ja laatikko, laatikko ja ilma, laatikko ja maan pinta ja se painovoima, maapallo, niin se on tämmöinen gravitaatio niin sanotusti, niin se on etävaikutus. Se ei tarvitse, että ne olisi jotenkin kosketuksissa. Ja se vuorovaikutus tuntuu siltikin. Puhutaan painovoimakentästä. Se on siis siihen, tavallaan siihen riittää, että on sillä alueella, niin sen kokee. Muita tämmöisiä etävuorovaikutuksia, osaatteko sanoa? Mitä muita vuorovaikutuksia saattaisi olla semmoisia, jotka ei vaadi koskettamista, mutta on olemassa joku kenttä, joka tekee voiman. Sen tuntee, että nyt rupeaa tapahtumaan jotakin. Osaatteko tarjota jotain esimerkkejä jostain muusta kuin tämä painovoima? Tuossa tilanteessa niitä ei ehkä ole, mutta jossain muussa tilanteessa voisi olla. Kyllä. Esimerkiksi magneettinen vuorovaikutus, samalla lailla kuin sähkövuorovaikutus, ne ovat tavallaan niin kuin saman ilmiön osia. Niin ne on tyypillisiä tämmöisiä etävuorovaikutuksia. Ja niitä on vielä tämmöisiä perusilmiöitä, ei niitä ole kovin monta, niitä on vain 4, ja kirjan loppukappale esittelee sitten nämäkin jutut. Mutta meidän kannalta, tässä kappaleessa, liikkeen kannalta, se on tuo painovoima, eli tämä vuorovaikutus, jota me pyritään käsittelemään. Ja vasta siellä maailmankaikkeus, eli seuraavassa luvussa, niin sitten tulee vähän tarkemmin näistä, että mitä näitä oikeastaan on olemassa. Mutta tuo magneettisuus oli yksi hyvä esimerkki. Mä jo tuossa sanoin, että vuorovaikutus aiheuttaa voiman, mutta halusin jo heti sanoa, että ihan näin yksinkertaista ei ole, vaan nämä toimii aina pareina. Siis sillä tavalla, että esimerkiksi kuu ja maa, ne kokee tämä painovoiman takia vetoa toisiinsa. Siis maapallo vetää kuuta, ja tämä saa aikaa se, että kuu pysyy tuossa kiertoradalla, eli se tavallaan voisi sanoa, että se putoaa tuon maan ympäri ympyrärataa koko ajan. Mutta toisaalta kuu myös vetää maata ja kaikkea, mitä maan pinnalla on, justiin yhtä paljon. Siis nämä ovat samankokoisia, mutta ne kohdistuu eri kappaleeseen. Osaatteko sanoa, miten tämä kuun aiheuttama vetovoima itse asiassa näkyy meillä? Ei ehkä just täällä Suomessa niin kauhean hyvin, mutta jonkun muun meren rannalla sen saattaisi hoksata paremmin. Kyllä, hienoa. Eli se vuorovesi-ilmiö on peräisin tästä maa-kuu-vetovoimasta. Se on siis kuun vaikutus veteen maapallon pinnalla. Siinäkin on, en halua mennä siihen tällä kurssilla sen pitempään, mutta toivon, että kohtaatte jossakin maassa idean, että miksi se sitten se vesi on korkealla niin kuin 12 tunnin välein, eikä vaan 24 tunnin välein. Mutta en jatka, vaikka se on houkutteleva minulle, niin en mene sinne. Mutta nämä ovat siis semmoiset voimat, jotka ovat keskenään voima ja vastavoima. Ja huomatkaa, ne siis kohdistuu aina eri kappaleisiin, ei ne mitenkään toisiaan kumoa, vaan se tarkoittaa sitä, että ei ole olemassa vaan vuorovaikutusta yhteen suuntaan, vaan se on aina kahden välinen voima, ja se on yhtä iso molempiin päin, ne vaan on eri suuntiin. Ja nytten, no ehkä vielä täällä Pohjois-Suomessa jossakin on jäätä. Ja mäpä esitän teille ajatuskokeen. Olisi 2 henkilöä, suurin piirtein samanlaisilla kengillä, seisomassa jäällä, ja heillä olisi välillään köysi. Niin mitä tapahtuisi, kun toinen henkilö vetäisi siitä köydestä, ja se toinen henkilö, ne molemmat seisoo siis tasaisella jäällä, aika luikkaalla, ja toinen pitää vaan kiinni siitä köydestä, mutta toinen vetää. Mitä tapahtuu? Kuka liikkuu?
Siis kaksi henkilöä, suunnilleen samankokoisia ihmisiä, samanlaiset kengät, eli että hyvin samanlainen tilanne siinä jäätiköllä. Yksi köysi, mutta toinen vaan vetää. Mitä tapahtuu? En tiedä, onnistuinko muotoilemaan tätä järkevästi. Ainakin Pekalta on tulossa. Oli siis sitä tilannetta, että nämä kaksi henkilöä. Voisi se niinkin olla, mutta jos menette kokeilemaan, niin jos se vetää sitä köyttä lähemmäs ja alusta on liukas, niin ne molemmat lähtee liikkeelle kohti toisiaan. Koska siinä on nyt se köysi välittää vuorovaikutuksen heidän molempien välillä. Ja molemmat kokee vedon sinne keskelle päin ja periaatteessa just yhtä paljon voimaa. Ja jos he ovat yhtä luikkalla kengillä ja saman painoisia suunnilleen, niin siitä seuraa, että molemmat liikkuu samalla nopeudella tai samalla kiihtyvyydellä, kunnes ne pitkään ei kohtaa. Tämä sama voi
voisi tehdä, jos panee vaikka kahden tyrroksin päälle kellumaan 2 magneettia ja päästään ne veteen, että mitä tapahtuu, niin ne kohtaa. Molemmat liikkuu ja kohtaa keskellä. Tässä näkyy siis se, että se vuorovaikutus, oli se sitten magneettinen tai tämmöinen ihan veto köydellä, se kohdistuu molempiin ja yhtä paljon. Seuraukset on vain erilaisia. Että jos pohdin Pekka sun ideaa, että jos minä ja rekka taas pantaisiin köydellä kiinni toisiimme, niin saattaisi olla, että minä todellakin sutisin vaan paikallani. Mutta jos rekka vetäisi, niin minä tulisin kyllä. Koska siinä on niin iso massaero. Kyllä edelleen siinäkin on tilanne, että voimat on sinänsä samankokoisia, mutta sillä voimalla, minkä mä saan aikaan, niin se rekka ei kauheasti heilaa. Mutta sillä voimalla, minkä rekka saa aikaan, niin minä kyllä tulen. Siis se voiman suuruus ja sitten se massa, mitä pyritään liikuttaa, niin tähän vaikuttaa. Ja tähän katsotaan myöhemmin, mutta palataan tarinaan. Eli tämä Isaac Newtonin mukaan on nimetty 3 tämmöistä vuorovaikutusperiaatetta. Niitä nimitetään laiksi. Se ei tarkoita, että ne on säädetty ja että niistä on äänestetty, vaan laki fysiikassa tarkoittaa sitä, että on tiivistetty tämmöinen, mitenkä maailma näyttää käyttäytyvän. Ja Newtonin mukaan nimettynä on ollut 3 semmoista ideaa, joista itse asiassa tämä on 3. hänen laistaan, on se, että voima ja vastavoima syntyy aina vuorovaikutuksessa ja samankokoisina. Tämä löydätte oppikirjastamme. Eli niitä ei piirretä samaan voimakuvioon, koska siihen voimakuvioon piirrettiin aina yhteen kappaleeseen kuuluvat voimat. Jotenka ei siis molempia näistä ei tarvita niihin. Aina yhteen kappaleeseen tarvitaan jompikumpi noista. Voima tai sitten sen vastavoima. Eli jos kuuhun tehdään vaikuttavat voimat, niin siinä näkyy vain tuo maan vetovoima. Ja sitten taas, jos maahan kohdistuvia voimia piirretään, niin kuu pyrkii sitä vetämään tuonne ylöspäin. Ja nyt se liikkuu, joka on pienempi. Ja tässäkin on koko ero aika voimakas, joten tämä on itse asiassa se syy sille tulvavuokselle väärällä puolella. Mutta tähän tilanteeseen minun esimerkki Janneni työtämässä laatikkoa ja sitten me piirrettiin näköiselle ne voimat, joita kohdistuu, että mitä ne vastavoimat olisi. Niin kun Janne työntää laatikkoa, niin laatikko ihan samalla voimalla työntää Jannen kättä. Siis Janne tuntee sen kädessään tuon vastavoiman, joka tulee tuosta laatikosta sen takia, että kun Janne työnsi, niin laatikko pyrkii laittamaan saman verran vastaan. Sitten kun laatikko kokee maan vetovoiman, niin se tarkoittaa, että kyllä laatikkokin vetää maata ylöspäin, mutta laatikko on niin paljon pienempi, että se liikkuminen kyllä sitten kohdistuu siihen laatikkoon, jos semmoista tapahtuu. Sitten ilma vastusti siis laatikon liikettä. Toisaalta laatikko työntää tuota ilmaa pois edestään. Ja tuo pinta tuki laatikkoa. Se tarkoittaa, että laatikko painaa sitä pintaa lyttyyn. Vaikkapa puristaa lunta kasaan. Ja sitten se kitka. Eli kun tuo maanpinnan takertuminen tuohon laatikkoon aiheutti kitkan, joka vastusti sen laatikon liikkumista, niin toisaalta kun se laatikko kuitenkin liikkuu, niin se tarkoittaa, että se aiheuttaa vaikutuksen tuohon pinnan rakenteeseen. Se käytännössä särkee sitä varmaan, tai ainakin lämmittää, tai pyrkii kuljettamaan siitä irtonaisia osia. Siis se vaikuttaa siihen pintaan. Toinen tämmöinen kappaleessa esiteltävä tämmöinen fysikaalinen periaate, millä lähdetään niin kuin katsomaan voimaa ja liikkumista ja kiihtyvyyttä, niin on tämmöinen idea. Tämäkin oli muuten vaikea keksiä alun perin, että sitä nimitetään jatkavuuden laiksi, ja se tarkoittaa sitä, että jos kappale on paikallaan, niin se on se tila, jonka se pyrkii säilyttämään. Ja ihan samalla lailla, jos se kappale on liikkeellä, niin se kyllä sitten pysyy liikkeellä, ellei sille kohdisteta jotain vuorovaikutusta, joka hidastaa. Ja tätähän ei taho hoksata. Aikaisemmin kuviteltiin siis 2000 vuotta sitten vähintäänkin. Kuviteltiin, että
voima on sillä lailla, että kun mä saan jonkun kuulan liikkeelle, niin kauan kun siihen kohdistuu voimaa, niin se lentää, ja sitten kun se voima loppuu, niin se lopsahtaa alas. Mutta eihän se niin mene. Vaan siinä alussa mä sillä voimalla saan sen kuulan liikkeelle, ja siinä se nopeus on suurimmillaan. Ja sitten erilaiset vastukset vähentää sitä nopeutta, kunnes se kaikki nopeus on syöty ja kuula pysähtyy. Ja sama asia on, niin kuin, jos jotakin heitetään ylöspäin, niin se painovoima ennen pitkää pysäyttää sen ja sitten rupeaa vetämään sitä alaspäin. Ei siinä mikään voima lopu. Se vaan näyttää siltä. Koska kappale toimii, siis tämä on ominaisuus, joka on massalla. Mä yrittää itse liikkua, niin sen vatsan kohdalta huomaa. Siis massa on aina hidas. Tarkoittaa sitä, että mitä enemmän massaa, sen vaikeampi semmoinen on saada liikkeelle, mutta sitten kun se on liikkeellä, niin se ei myöskään pysähdy itseksi. Tämä siis rupeaa ennustamaan myös sitä voiman ja massan suhdetta. Se on ominaisuus sille ilmiölle, jota me nimitetään massaksi. Se on silleen hidas. Ei se halua muuttaa tätä liiketilansa. Jos se on paikallaan, niin se haluaa pysyä. Huomatkaa, mä käytän vapaasti sanaa halua. Siis, että massalla on ominaisuus, että tarvitaan voimaa, että se liiketila voidaan muuttaa. Oli se sitten paikallaan tai liikkeessä, niin se semmoinen säilyvyys on se ominaisuus. Ja me koetaan tätä monessa tilanteessa, esimerkiksi kun auto kiihdyttää, taikka auto jarruttaa, niin molemmissa tapauksissa meidän massa ei halua tehdä niin kuin auto on, ja me koetaan se sitten. Osaatteko esittää muuten yhden lisäesimerkin, miten tämä massan hitaus, siis se, että se haluaa jatkaa suoraviivasta liikettä täsmällä eteenpäin tuntuu, kun olette autossa. Että vaikka ei kiihytettäskään, taikka jarrutettaisiin, niin semmoinen ajotilanne saa aikaa sen, että saatettaa tuntea sen jotenkin, että minun massani haluaisi mennä suoraan. Oletteko hoksanneet? Myös, niin, Päivi, ole hyvä. On. Ja mä ajoin vielä takaa sitä idistä, että kun tehdään jyrkkä kaarre, niin miten sen tuntee? Se, että vaikka silmät kiinni, niin te tuntisitte, että nyt tämä auto kaartaa. Ei se tunnu sillä tavalla. Niin, joo, Päivi, ole hyvä, jatka. Aivan. Siis aivan niin kuin joku vetäisi. Eikö tunnu siltä, että olisi olemassa joku semmoinen voima, joka vetää teitä sinne ulkokaarteeseen päin? Se on vain näkökulma. Se johtuu siitä, että me kiinnitetään koordinaattisesti omaan napaan ja katsotaan asioita siitä vinkkelistä, että miltä se minusta tuntuu. Mutta se aito syy on siinä, että kun meidän massamme haluaisi jatkaa suoraan, ellei sitä häiritä, ja kun auto saadaan kaartamaan, niin jostakin tarvitaan mekin. Joku ote meistä tarvii olla, että me lähdettäisiin kaartaa sen mukaan, eikä suinkaan jatkettaisi suoraan, vaikka auto kaartaa. Siis me pakkaudutaan jollakin lailla sitten sinne ulkokaarteen puolelle. Käytetään käsitettä keskipakovoima, mutta se on vaan niin kuin selitys tälle. Ei semmoista voimaa aidosti ole, vaan se johtuu siitä, että kun me ajatellaan itsemme kannalta, mitä maailmassa tapahtuu, että kun meidän koordinaatisto kaartaa, niin me mukaan koetaan voima. Oikeastaan se on niin päin, että ellei me haluta mennä suoraan silloin, kun auto kaartaa, niin me tarvitaan voimaa siihen auton mukana pysymiseen. Penkistä tai turvavyöstä. No, joka tapauksessa asia, jonka haluan teidän omaksua tästä kohti, tämä on puolestaan Newtonin ensimmäinen laki. Tämmöinen idea siitä, että massa todellakin ilman vuorovaikutuksia, niin se sitten jatkaa tasaisesti, tai jos on paikallaan, niin pysyy paikallaan. Ja on hirveän vaikea saada sellaista tilannetta, että ei olisi mitään vuorovaikutusta, josta seuraa, että ne meidän kokemat liikkeet aina pysähtyy jotenkin aivan itsestään, ja siksi oli vaikea hoksata, että periaate on näin päin. Että säilys kyllä, mutta. Ja näin fyysikko sanookin, että jos kokonaisvoimat, siis kaikki ne voimat yhteensä, mitä johonkin kappaleeseen kohdistuu, siis eikä tämä ole yhtä paljon niin kuin joka suuntaan. Eli yhdistettäisiin, niin ei tulisi mitään yhteistä voimaa, niin silloin
tilanne on semmoinen, että se kappale tosiaan on paikallaan, jos kokonaisvoima on 0, taikka jos se on liikkeessä ja kokonaisvoima on 0, niin se tarkoittaa, että se liikkuu juuri sillä nopeudella ja just siihen suuntaan, mihin se on koko ajan menossa. Ei muutoksia. Fyysikon kannalta kokonaisvoima siis 0. Ne nuolet yhteensä 0. Eli jos vaikka ei ihan vapussa ollakaan, niin otettaisiin vappupallo esimerkiksi. Tämä on ilmalla täytetty vappupalloversio, niin sehän tarkoittaa sitä, että se päästetään, niin se putoaa ja hyvin nopeasti saavuttaa semmoisen tasaisen vauhdin, ei se kiihytä. Sen takia, että ilmapallon kannalta ilmanvastus on oleellinen tekijä, kun se on niin kevyt. Jotenka silloin olisi tasainen nopeus alaspäin ja sitä koko ajan sama voima vetää ylöspäin, mutta kun ilmanvastusta olisi yhtä paljon, siis että se vauhti on ilmapallolle riittävän iso, se ei tarvitse tulla tosi lujaa, niin ilmanvastus on jo yhtä iso kuin mitä tuo painovoima on, niin se on se nopeus, se semmoinen loppunopeus, jonka se saavuttaa, se tulee tämän jälkeen tasaisesti. Ja tämmöisen siis näkee kevyellä kappaleella hyvin, mutta jos pudotatte rautakuulan, niin sitä ei ehdi nähdä, että siellä olisi joku semmoinen loppunopeus, jota yli se ei mene. Ja nämä olisi tilanteita, jossa siis kokonaisvoima on 0. Se siis tarkoittaa, että yhtä paljon voimaa, siis yhtä pitkä nuoli ylöspäin ja yhtä pitkä nuoli alaspäin. Siis, että tuo ilmanvastus ja painovoima ovat samankokoisia. Ja ne kohdistuu siis tuohon kappaleeseen ja vievät sitä eri suuntiin. Ja yhtä paljon, silloin sen liiketila ei muutu, mutta se ei tarkoita siis sitä, että se ei silloin enää putoa, vaan se tarkoittaa, että se putoaa sillä vauhdilla, jonka se on saavuttanut. Sen vauhti ei muutu, jos nämä kokonaisvoimat on yhtä isoja. Ja nyt jos ajatellaan, kun meillä oli esimerkki tästä maan ja kuun vetovoimasta, että mitä tuossa niin tapahtuisi, jos jostakin syystä vuorovaikutus häviäisi maan ja kuun välillä. Eli että siis ei olisi voimaa, jolla maapallo esimerkiksi vetää kuuta, että mitä kuu tekisi. Kun sehän on kiertoradalla, eli siis sillä on meidän koordinaatistossakin nopeutta. Kiertää noin 28 päivässä koko maapallo. Niin jos tämä maapalloon kohdistuva, tai suoraan maapallon keskipisteeseen päin kohdistuva voima jostakin syystä häviäisi, niin se mitä kuu sen jälkeen tekisi, se jatkaisi ihan suoraviivasta rataa, eli tässä tapauksessa täsmälleen ylöspäin ja häviäisi sinne. Eli että se pysyy tässä meidän kiertolaisena, niin se todella vaatii, että on olemassa tuommoinen samankokoinen gravitaatio koko ajan. Ja ei tuollaista varmaan toteuttamaan pysty. Mutta sitten taas, että mitä sitten seuraa, jos se kokonaisvoima ei ole 0. Se tarkoittaa, että jos sillä olisi niin kuin sama voima johonkin suuntaan ylitte, esimerkiksi niin kuin niissä putoamistilanteissa useimmiten on, niin se voima, mitä jää yli jonnekin suuntaan, niin se saa aikaan sen, että tuo kappale lisää vauhtia, siis kiihyttää koko ajan samalla kiihtyvyydellä, ja se on peräisin siitä, kuinka iso on tuo voima, ja toisaalta siitä, kuinka iso massa siinä on kyseessä siinä, joka liikkuu. Eli nyt mä palaan siihen vähän samaan ideaan kuin mitä siinä rekassakin oli. Ja tämä on näistä Newtonin laista keskeisin. Sitä nimitetään toiseksi Newtonin kakkoslaeksi, mutta tämä on ehkä näiden niin kuin ennusteiden ja toiminnan kannalta se keskeisin, koska tämä oikeastaan määrittelee, mitä se semmoinen voima on. Siis se voima on peräisin siitä vuorovaikutuksesta, ja jos mä haluan tietää sen suuruuden, niin jos mä näkisin, miten kuinka iso kiihtyvyys on, niin mä voisin siitä määrittää sen voiman. Taikka useimmiten toisinpäin, että kun mä tiedän, kuinka paljon sitä voimaa jää yli jonnekin päin, niin se ennustaa mulle kiihtyvyyden, kunhan mä jaan sen voiman, kuinka suureen massaan se kohdistuu. Siis sama voima kiihyttää kevyempää massaa huomattavasti enemmän kuin mitä raskaampaa. Siis se voima ei suoraan ennusta niitä kiihtyvyyksiä. Siksi mä jouduin vähän selittelemään siinä mun jäätikköesimerkissäkin, että pitäisi olla vähän samankokoiset massat, että ne liikkuu samalla lailla. Ja toisaalta, jos minä ja rekka kohdataan, niin vaikka meillä olisi sama voima, niin vaikutukset on erikokoisia tuosta massaerosta johtuen. Eli Newtonin
toinen peruslaki. Tavallisesti se esitetään siinä muodossa, että tuo voima on sama asia kuin massa kertaa kiihtyvyys. Ja se, että niiden kirjaimien päällä on viiva, niin se viestii siitä, että nämä molemmat on johonkin päin. Eli tuolla kiihtyvyylläkin on joku suunta, mihin se menee, ja se suuntaa just sinne päin, mihin sitä voimaa jää yli. Se on siis kokonaisvoiman suunta, minnekä tuo kiihtyvyys aina tapahtuu. Ja tätä nimitetään myös dynamiikan peruslaiksi, koska tämä ennustaa, miten tämmöinen muuttuva liike tapahtuu. Mun esimerkkihenkilöni Janne työnsi laatikkoa. Jos tähän laitetaan nyt numeroarvoja, silleen, että laatikolla on massa 12 kilogrammaa, ja Janne käyttää siihen työntöön voimaa 250 newtonia. Toisaalta laatikon kitkaa on 225 newtonia, siis sitä vastustavaa voimaa. Ja ilmanvastustakin on ihan vähän. Niin jos tästä nyt pitäisi ennustaa, että millä lailla laatikko nyt lähtee liikkeelle vai lähteekö ja minne päin, niin se mitä siinä pitäisi tehdä ratkaisun kannalta, teidän siis halutaan käsittelevän ongelmia tähän tyyliin. Te teette tämmöisen kuvan, jota nimitetään vapaakappale kuvaksi sille laatikolle. Eli piirrätte näköiselle siihen kohdistuvat voimat. Sitten kirjaatte näköiselle ne annetut lukuarvot. Ja kun se ei liiku pystysuunnassa, niin mitään laskutoimituksia noilla N:llä ja G:llä teidän ei tarvitse tehdä, kunhan olette huomioineet siinä kuvassa, että semmoiset voimat olisi, mutta ne kumoaisi toisensa. Mutta vaakasuunnassa tähän ei jää voimaa ylite, että kun mä tuosta työnnöstä vähennän kitkan ja ilmanvastuksen, niin siitä jää tuommoinen noin 25 newtonia. Ja ilmanvastus on yleensä niin pieni tämmöisessä tilanteessa, että jos sitä ei sanota, niin te jätätte sen huomiota. Mutta jos se on sanottu niin kuin tässä, niin ihan pikkusenhan se vähentää vielä. Mutta tuossa on siis ennuste siitä voimasta, joka jää kiihdyttämään laatikkoa. Ja se on tuonne työnnön suuntaan, eli oikealle. Ja sitten se kiihtyvyys on tämä jaettuna massalla. Ja jos tuo voima, sen yksikön nimihan on newton. Mutta newtoni, jos muistatte sieltä ihan alusta, niin se on itse asiassa koostettu eri suureista. Newtoni tarkoittaa kilogramma kertaa metri jaettuna sekunti toisella. Jotenka jos newtoni siis jaetaan kilogrammalla, niin se aiheuttaa yksikön, joka on metri jaettuna sekunti toisella, eli siis se tavallinen kiihtyvyyden yksikkö. Eli voitte opetella sen silleenkin, että newtoni kun jaetaan kilogrammalla, niin tulee tämä kiihtyvyyden yksikkö metri jaettuna sekunti toiseen. Se johtuu siis siitä, mitä newtoni tarkoittaa, tämä yksikkö. Eli tästä jäisi noin 2 metriä sekunnissa kiihtyvyyttä oikealle. Eli tästä voisi ruveta ennustamaan, että kun tietää kuinka kauan työntöä tehdään, niin kuinka nopeita se sitten kulkee ja minne asti se on ehtinyt ja kaikkea sellaista. Mutta tässä tavalla kysyttynä pyöristetään, että no se liikkuu tasaisesti kiihtyen, siis samalla kiihtyvyydellä koko ajan. Ja sanoisin vielä, että oikealle ja se kiihtyvyys oli 2,5. No, jos vähän samaa ilmiötä lähestyttäisiin jääkiekkomaisesti eikä laatikolla. Jääkiekon massa on noin 160 grammaa. Ja kun se laitetaan liukumaan jäällä, jossa se liukuu tietenkin jonkun aikaa, mutta on jäälläkin kitka, jotenka tässä on kerrottu, että se pysähtyisi 4,2 sekunnin kuluttua, niin nyt pitäisi onnistua määrittämään, että hetkinen, mitkä olikaan ne voimat, jotka tuohon kiekkoon kohdistuu, eli ne pitäisi ne nuolet piirtää näköiselle. Se on siis menossa, jos piirretään, että se on menossa tuonne oikealle, niin pystysuunnassa kiekkoon kohdistuu maan vetovoima alaspäin ja sitten jään tukivoima N ylöspäin. Ja nämä on todellakin yhtä isoja, että se ei siis uppoa siihen jäähän, vaan liukuu. Nämä ovat samankokoisia. Näillä ei ole vaikutusta sitten siihen kiihtyvyyteen enää. Tuo tukivoiman suuruus itse asiassa ennustaisi kyllä sitten, kuinka iso kitka tuonne tulee. Eli että siinä mielessä olisi hyvä tietää se paino, koska se ennustaa tuota kitkaa, mutta että tietäisi kuinka paljon se on se kitka, niin mun tarvitsisi tietää
kuinka liukkaita nuo pinnat ovat keskenään. Ja semmoista nyt mitään yleistä olukkoa ei voi sanoa. Voi keskimäärin sanoa, mikä kitkakerroin jäällä olisi. Mutta sitten se riippuu minkälainen kiekko ja niin edelleen. Mutta onneksi me ei noita lukuja tarvitakaan. Ups, vaan että mulla oli tämä tilanne. Ja nyt massaa oli siis 160 grammaa, eli 0,16 kiloa. Ja nyt mulla on vähän tässä kirjoitusongelmia, mutta jos mä haluan katsoa, kuinka paljon nopeus muuttuu, sitä yrittää tuo delta V tai nopeuden muutos, sitä minä yritin tuossa tavoitella. Niin kun se on lopussa on paikallaan, niin se nopeus on 0, ja alussa se oli 5,4, niin se tarkoittaa, että nopeuden muutos on miinusta 5,4 metriä sekunnissa. Se tarkoitti, että jos mulla oli plus-suunta tuo nopeus tuonne oikealle, niin sitä muutosta on tämän ajan kuluessa, 4,2 sekunnin kuluessa, se nopeus muuttuu miinus 5,4, eli vähenee sen verran. Ja nyt kun mä halusin tietää, mikä kiihtyvyys tästä seuraa, niin mä jaan tuolla ajalla, että missä ajassa tuo nopeus muuttui noin paljon. Eli tein jakolaskun tästä merkkeineen tästä muutoksesta, eli mä saan tästäkin miinusluvun, joka tarkoittaa, että tuossa on kiihtyvyyttä vasemmalle, siis miinussuuntaa vaakatasossa otettuna. Tämä on siis merkkisopimus, että jos V oikealle on positiivinen, niin silloin vasemmalle on miinusta. Ja siis tuo nopeuden muutos, kun jaetaan siihen kuluneella ajalla, niin sitä se keskikiihtyvyys tai kiihtyvyys tarkoitti. Eli tässä tapauksessa suunnilleen 1,3 metriä sekunnissa. Ja nyt, jos mä lähden ajattelemaan, että no mikä oli se kokonaisvoima, joka tämä sai aikaan, niin mä kerron tuolla kiekon massalla tämän syntyneen kiihtyvyyden. Nyt se merkki tarkoitti sitä, että se on siis vasemmalle, mutta se näkyy noista nuolen suunnistakin, että tuo punainen kiihtyvyys on vasemmalle. Ja nyt mä vaan lasken sen suuruutta, että paljonko se on. Eli ei olisi ongelma mun ottaa tästä se miinus pois. Ja se olisi kilogramma ja metri per sekunti toiseen, olisi taas se yksikkö, eli siis yksikkö olisi se voimayksikkö newtoni, ja 0,16 kertaa tuo äskeinen kiihtyvyys, se on suunnilleen 0,21 newtonia. Sitä kitkavoiman suuruutta, sehän sen käytännössä pysäytti, mutta tämä oli siis sekä kitka että ilmanvastus yhteensä, niin ne oli tuon verran. No vielä viimeisenä tälle päivälle tai illalle, niin me on siis keskitetty tutkimaan tätä gravitaatiota, eli sen aiheuttamaan painoa. Huomatkaa, että massa on siis aineen ominaisuus. Ei massasta pääse eroon, vaikka menisi avaruuteen. Se massa ei ole hävinnyt minnekään. Mutta jos me poistutaan maapallon läheisyydestä, niin maapallon vetovoima heikkenee. Menee merkityksettömäksi vähän ajan päästä. Mutta meidän massa ei ole siitä mihinkään muuttunut. Kuussa painovoima on heikompi sen takia, että kuu vetää vähemmän, koska sillä on vähemmän massaa itsellä. Se vuorovaikutus on kiinni siitä myös siitä kuun massasta. Samalla lailla kuin maan painovoima on itse asiassa johtuu siitä paljonko maalla on massaa, siitä massaominaisuudesta. Jotenka jos minä jostakin syystä päätyisin kuuhun, niin ei mun massa siitä mihinkään muuttuisi. Mutta minun painoni pienenisi lähes 10%, joka tarkoittaisi, että siellä voisi hyppiä iloisesti loikkien, vaikka olisi avaruuspuku, koska se paino on siis pienempi ja se paino on se vuorovaikutuksen aiheuttama voima ja se on se, joka säätää sitä, mitenkä korkealle pystyy hyppäämään ja niin edelleen. Eli siis samalla ponnistuksella, minkä maassa pystyisi hyppäämään 2 metriä, niin se sama tyyppi pystyisi hyppäämään kyllä aika paljon ylemmäs. Vaikka se voima olisi sama, mutta kun se painovoima, joka sitten hidastaa sen pompun jälkeen, pysäyttää hypyn ja kääntää sen alaspäin, se olisi kuussa pienempi. Eli massa ei muutu, mutta paino muuttuu. Mä koin sen joskus lohdullisena.
asioihin. Eli puntarillakin, kun punnitte itseensä, niin itse asiassa punnitte, että mikä paino on, eikä mikä massa on. Mutta jos se on vaakatilanteessa, vaaka suorassa myös se vaaka, ja ette punnitte itteenne hississä tai muuta, niin kyllä se hyvin ennustaa sen teidän kilomääränne, eli massannekin. Mutta mä ainakin kokisin lohdullisena punnita itteeni hississä, liikkuvassa hississä tai kiihyttävässä hississä, koska se vaikuttaa siihen vaan näkypiiriin. Mä haluan tästä julkaista teille vielä video vähän ajan päästä, että mitenkä siis punnitus hississä antaa erilaisia tuloksia. Se on minulle lohdullinen. Mutta takaisin varsinaiseen tarinaan. Eli siis haluan, että hoksaatte, että on ero ilmiöllä, jota nimitetään painoksi, ja se on tuo G, iso G, ja se on peräisin maapallon vetovoimasta ja meidän itsemme massasta. Se on niiden tulo. Ja nytten tarkoittaa siis, että mä kerron maapallon putoamiskiihtyvyydellä oman massani, se kilot, niin siitä mä tiedän montako newtonia maapallo minua vetää. Ja jossain muualla, jossa se veto olisi jostain muusta planeetasta, niin se olisi eri kokoinen, vaikka mun massa olisi saman kokoinen. Niin se olisi eri kokoinen putoamiskiihtyvyys. Ja viimeinen slaidi. Jos mulla olisi tämä äskeinen vappupallo, ja sen gramma olisi tommonen, tai paino olisi tommonen 13 grammaa, tai anteeksi sen massa olisi 13 grammaa, niin kun mun pitäisi määrittää, että minkälainen ilmanvastus siihen kohdistuu, kun se putoaakin tasaisella nopeudella hyvin äkkiä, joka tarkoitti siis sitä, että ilmanvastusvoima on yhtä iso kuin mitä tuo maapallon vetovoima tuolle pallolle. Niin mähän pystyn tämän siis ratkaisemaan siitä, että kun mä tiedän pallon massan, niin mä kerron sen pallon massan maapallon putoamiskiihtyvyydellä, niin mä saan selville, kuinka paljon maapallo vetää. Se on noin 0,12753 newtonia. Ja nyt ilmanvastus täytyy olla yhtä iso newtoneina, että se tulisi tasaisesti alaspäin. Jos ilmanvastusta on vähemmän, niin se pallo kiihtyy edelleen, putoaa nopeammasti ja nopeammasti. Mutta ilmapallo hyvin nopeasti saavuttaa semmoisen nopeuden, että se aiheuttaa näin iso ilmanvastuksen. Ja jos se on joku tiheämpi kappale, niin tarvitaan suurempi nopeus, että ilmanvastus on noin iso. Mutta tämä olisi se tapa, jolla putoamisliikkeitäkin hallittaisiin. Ja olin ajatellut, että tämä olisi se, mitä mä käsittelisin tästä voimakappaleesta. Ja todellakin mä myös julkaisin sinne suosituksia, mitä minun mielestä kirjasta kannattaisi laskea ja mitä Tommikin oli mieltä. Että millä tehtävillä testaatte vielä sitä osaamistanne. Tämä on se viimekertainen ja tämä kappale ovat ne kohta, josta nyt testataan teiltä varmaan jotain laskennallistakin asiaa. Eli että joitain laskujakin kysytään, mutta sanoin jo tuossa alussa Maritalle, että fysiikan koe ei ole laskentokoe pelkästään, että se ei saa liikaa korostua siinä. Ei kestä olla kuin noin 1/3 laskuja. Ja sitten muu tärkeä osaaminen on, että osaa selittää, mistä on kysymys, kenties jotain syitä ja seurauksia, ja sitten osaa analysoida tilanteita myös silleen, että osaa kertoa esimerkiksi niin kuin näistä vuorovaikutuksista myös sanallisesti. Painopiste on mennyt sellaiseksi. Mutta nämä oli ne asiat, mitä minä olin ajatellut, että ottaisin tästä voimakappaleesta esille. Jatkaisen tässä vaiheessa nauhoituksen. Anteeksi, väärä.